Okei, moi. Tää on AV-seikkailut osa 4. Ja tää on muuttopäivä. Että olisi tarkoitus muuttaa. Mä otin kaikki kamat pois täältä. Tässä on taas tää typerä lagi. Juu. Eli nyt olisi tarkoitus muuttaa. Jos on löytyisi joku viidakko kautta joku muu hieno paikka. Oho, tuolla on susia. On nyt vähän lagi. Mut nyt olisi tarkoitus mennä jonnekin muualle. Että vaikka joku viidakko kautta aavikko löytyisi. Tai no mitä järkeä aavikon muuttaa asumaan. Hetkinen, onks tuossa viidakko? Eikö ne on koivuja? Mitä? Tää nyt on taas joku bugipanga. Onks tää jotain? Tää laki siis... No, tää on tämmönen pikkuravine. Ihan. Että nyt on joku laki tässä. Mun pitää hoitaa tää laki nyt ihan tässä ja nyt. Okei, nyt jatkuu. Poistin muutaman maailman. Toivottavasti tää auttaisi tähän hirveeseen lagiin. Odottakaas. Nyt mä etsin jotain täältä. Oho, täältä mä taisin tulla. Muuttu suunta ihan kokonaan. Tossa on tommonen koira kautta susi puussa. Pusi suussa. Mut nyt ehkä kylän etsisin. Tai no niitä on yleensä aavikonga. Onhan niitä tasangongakin, mutta aika harvo. Niitä voi löytää muista tosi harvo. Joku 0,01% mahdollisuus. Oi vitsi, pitäis saada jotain ruokaa. Pitäis löytää noita lehmiä tai muita paviaaneja. Onks tää nyt sit? Ei tää oo. Tää on vaan joku vitsi iso puu. No niin, löytyyhän se. Aavikko. Jeeveli sentään. Nää on tosi hyviä. Pistetäs nyt vaikka sitten videoasutuksista toi vaikka tavalliselle. Että jos nähtäis se kylä. Mut nyt tässä on tosi paljon lagia. Sori, mä vähän yskin tässä. Mahtuu. Sokeriruot mahtuu aina. Kyllä. Oh! Hampaita. Varsinaisia hampaita. Ja possuja miljoona. Tin. Hirveen lagi. Tapan sut. Oho, 2 iskusta tää on miekan. Villaa. En tässä oikein näekään, kun tää on niin hirveän laki. Noniin, nyt pitäis äkkiä syödä possua. Juokse pakoon possu, mutta et kauas pääse. Menkää nyt. Noniin, saatiko mitään? No ei tietenkään saa. Anna nyt jotain. Hiton possut. Nyt syö. Yes. Ihanaa. Kohta
pitää olla vähän raaempi ja tappaa kirveellä, kun miekka menee mäskäksi. Saataisko me toi 3. villa? Kun meillä on jo noin paljon. Tulee koko ajan niin paljon pihveitä, että vois vähän ottaa noita jakkuja takaisin. Oho, nyt tuo yö. Pitää kyhätä jonkunmoinen peti tai koti. Kuole nyt lammas. Mulla on vähän kiire. Rakennan tähän kodin. Ihan mukava tää. Pikkukoti. Kokku piti. Tarvitaan ovi. Crafting boxi. Tai työpöytä nykyään. Oho, heti suoraan mun tuurilla. Sitten rakennetaan toi sänky. Näin. Mitä, eiks tää nyt metää? Ei tietenkään. Noin. Noniin. Päästiin nukkumaan. Okei. Nyt pitäis olla päivä. Ovi tästä näin. Tuo on aika pitkä video. Aurinko sieltä nousee. Tää kertaa... Mitä? Zombi, katos vaan. Hähä, se kuoli. Sua. Tänne voisi rakentaa jonkun kotipotin. Juu, totta vielä. Mä voisin rakentaa tänne kodin. Tää on niin hieno paikka. Täällä on eläimiäkin. Possuja. Pystyy paistamaan lihaa. Niistä saa aika monta lihapistettä. Nälkäpistettä siis. Kuvailen tän myöhään tän video, ettei oo niin paljon puhetta. Mut joo. Mistäs tää nyt sit... Löytyisi joku näköinen paikka, mihin mä voisin rakentaa kodin. Joku tämmönen paikka olisi varmaan ihan hyvä. Juu, tossa olisi rantakia. Ai että, tässä on niin hienot maisemat, että mä rakennan tähän kodin. Pieni hetki. Okei. Nyt rakensin pikku pirtin tässä. Tää on vähän tämmönen, mutta... Ehkä laajennan... No kattokaa. Siis 2 palikkaa jäi. Ei oo todellista. Mutta... Nyt vois sängyn laittaa tänne ja tää on sitten tämmönen pikku pirtti, missä me asustellaan. Aion kasvattaa tänne kaiken näköisiä puita, että saa sitten nähdä, että mimmosia tehdään. Tohon vaikka nyt se chestit. Mä en oo mikään maailman paras sisustaja, mutta sitten työpöytä tohon. Sitten tää muutapalikka tohon. Sitten kaikki turhat tavarat chestiin. Mä en tiedä mitä mä nyt teen ikkunoitten paikalle. Hei, mä voisin tehdä sokeriruokofarmin. Mut farmit tulee sit varmaan jossain seuraavassa jaksossa. Hei, nyt olisi tarpeeksi asia. Missä on crafteri tossa?
Kun laittaa 6 näitä näin, niin saa noita lasiruutuja 16. Niin. Tää tos hienot kyllä maisemat täällä. En tiedä riittääkö, mutta sitten on paistumassa lisää hiekkaa. Tarvittais vielä yksi, niin sitten mä otan nää pois sitten hiiltä, kun mut turhaa. Noin. Noin ja lisää lasiruutuja. Näin. Noin. Saatiin ihan mukava haussi. Tohon saadaan vielä noin ikään. Nää on sit varmaan kattoon. Juu, nää. Jonkunnäköiset rappuset pois tehdä tänne katolle, et voitais sit rakentaa taas. Mutta onks mun koivut kasvaneet? Ei oo kyllä vielä. Ei näin nopeasti kasva. Hei, nyt mä keksin. Mä laitan niihin luujauhetta. Tähän vois tehdä jotkut rappuset. Vaihdetaan nyt vähän videoasetuksia. Hyvin lyhyille. Sitten käytetään luujauhetta. Noin. Otetaan luujauhetta. Ja sitten vähän kasvatetaan puita. Oho, siitä tuli ihan mukavan näköinen. Tuleeks tänne yö? Ei tuu. Tää on vaan niin urpon näköinen, kun tää on täällä. Juu. Okei. Eli. Tuliks tämmönen muuten? Että ois tullut näistä omat tämmöset. Ei oo. Tommosta. Ja sitten tähän kattoon. Ihan kiva, jos katto on erivärinen. Juu. Tehtäiskös me kattoköskös? Mut joo, tästä tulee sit varmaan 16,5 minuuttinen video. Mitä mä nyt sekoilen? Siis 13,5 minuuttinen video. Ja tässä vielä ilman muuta sitten katon. Että juu. Mut tämmönen pirtti nyt. Ja ensi kerran jatkuu. Moro.